Ya Tulan. Muistaaks, mitä täällä voi olla sisällä? Mm. Mennään poliisiasemalle ja mennään sinne ja halutaan se.
ekalla halkasi meille, niin ne osaa halkasta täysillä. Mm. Joo. Mistä pääsee pois ihan millä tahto. Mä otin kepi ja mä laitoin siihen pulkkiin. Joo. Pääseekö ne kaikki, mitä ne osaa? Mm. Yep.